Do you have good burgers? Yeah. Hyvää huomenta. Se olisi päivä numero 3. Tänään pitäisi lähteä tuosta lautalla yli Ruotsin puolelle. Sitten polkee etelään Norrtälje ja sieltä Kapellskäriin. Se olisi päivän pläni. Ulkon vaan sataa. On satanut itse asiassa koko yön ja tuullut melkoisen lujaa. Odotellaan vähän aikaa, jos toi sade tuosta taukoista. Tässä on vielä pari tuntia ihan hyviä aikaa, mutta säätiedotus ei kyllä siltä näytä. Se mikä on positiivista, niin telttaa sisältä kyllä ihan kuiva. Erittäin jees. Mutta tää koko leirihomma ja tämmönen telttailu ja muuhan on meikäläiselle loppupeleissä vielä aika uutta. En ole todellakaan mikään kokenut telttailija. Muutamia kertoja tuon Fillarin kanssa nyt reissannut ja tehnyt semmosia yhden yön yli reissuja, mutta käytännössä tässä vielä aika pitkälle harjoitellaan monia asioita. Ja seuraavaksi harjoitellaan sitä, miten pakataan teltta sateessa. Eiköhän me pärjätä ihan hyvin. Nyt ei saada ihan niin kovaa, joten nyt on meikäläisen etsikkoaika pakata toi pyörä. En tiedä, onko tämä vähän huijausta, mutta nyt kun sade ihan vähän himmaantuisi, niin mähän kannoin sen teltan tänne purettavaksi. Jos sade yltyy, niin ei tarvi ainakaan sen enempää kastua. Ja tässä on itse asiassa sen verran katostakin, että tässä voi keittää aamupuurot ja kahvit. Mutta näin se alkaa päivä kääntyä taas voiton puolelle pikkuhiljaa. Semmonen pieni muutos suunnitelmiin. Mä kävin kurkkaa ton ylärakennuksen ja siellä oli toi keittiöosuus auki. Niin menen sinne, niin saa latautua puhelimen täyteen. Ja keitelläänkin siellä kahvit. Oli kyllä niin oikea päätös skipata eilen Maarianhamina. Jos olisin mennyt sinne ja jäänyt sinne yöksi, niin olisin siinä kauheimmassa sateessa joutunut purkaa kaikki teltat ja lähteä vielä ajelemaan tänne useamman 10 kilsaa tänä aamuna. Nyt oltiin valmiina täällä Eekkerössä. Tästä on joku vähän alle 10 kilsaa tuohon Lauttarantaan. Mutta nyt toisaalta sade vähän yltyy. Täytyy koittaa, että saa pidettyä nuo kengät kuivana. Se on varmaan se kaikista tärkein, koska muita vaihtovaatteita nimittäin löytyy, mutta ei kenkiä. Tää löytyy läpärit. Mulla on nää tämmöset, mä en tiedä miksi näitä sanotaan, nää kenkähuput. Mutta mä mietin vielä, vedäks mä sortseissa vai laittaisinko mä housut ja sit tavallaan niin kun nää huput kenkien päällä, mut housujen alle. Niin ettei jalkoi pitkin valu sit kenkiin vettä. Mut katsotaan. Kertakäyttö poncho päälle ja huput jalkoihin, niin sillä mennään. Saanko esitellä tuoreinta bikepacking rettipyöräilumuotia? Viimeisen päälle sadeponcho päällä, nätit kengäsuojat ja pikku sienihattu. Pro tip, kameran rintavaljaat pitää ponchon kätevästi paikalla.
kohti seuraavaa lauttaa. Kyllä tästä pyöräretkeilystä on välillä glamour kaukana. Et ei se ole aina semmoista uskomatonta fiilistelyä niin kuin tuossa aiemmin tämän reitillä. Et hienot auringonlaskut ja meren rantaväyliistä vaan ajellaan kevyesti kuin ei mitään. Joskus on hitomoinen sade ja samaan aikaan vielä kaiken lisäksi vastatuuli. Ja vaikka sai suojattua kengät, niin ne kastui jo aamulla tuossa nurmikolla pikkusen, kun alusteli siitä, kun se nurmikko oli ihan litsläts. Tuli jostain kylistä sisään, niin ei se aina niin hehkeet ole kyllä. Pistää välillä miettimään, että miksi ihmeestä sitä tekee, mutta toisaalta ehkä just siksi kyllä se sit palkitsee. Hyvänä aika mikä tuuli. Pyörä menee vähän niin kuin tuohon 4 päälle. Mä oletan, että jokaista kaistavoja ja fillarit. Kai mä menen vaan autojonoon ja jonottelen sinne. Ei kai siinä se ihme. Hey, hello. Thank you. Where do I ride the bike? Next to the building when you come around. Okay. It shows you Okay. alignment. Okay. Thank you. Tack. Ja, okej. Tack. Meinasin mennä syömään, mutta oli aivan täynnä noi ravintolat ja baarit, mistä sai jotain sapuskaa. Täytyy katsoa, että tehtiinkö myöhemmin vai ei ollenkaan. Ne tulin tähän baariin ja otin kahvin. Täytyy sanoa, että tämmönen risteily väenpaljous kyllä nyt just tommosen niinku fillaroinnin jälkeen pikkusen ahdistaa, mutta mieluummin jossain rauhallisessa nurkassa vähän siemäilemässä jotain leipää ja kaffet ja ottamassa rennosti. Ei tää risteily nyt ole kuin pari tuntia muutenkaan. Mutta yllätyin, että tää on ihan kunnon tämmönen risteilylaiva kuitenkin, että ei oo mikään perus pikainen saaristolautta tai pieni saaristolautta, vaan täällä on ihan baarit ja taksirit ja kaikki. No niin, otetaan sille. Och gräset utanför jag vill inte torra det. Av mina blod. Oli pakko laittaa pitkä hias tonne allekin vielä, on jotenkin niin kylmä. Paljon kylmempi kuin lähtiessä tuo Suomen puolella. Mä odottelen vielä, että nuo autot purkautuu tosta laivasta, koska mä lähden tonne samaan suuntaan, niin on sit vähän vähemmän. Tai ainakin harvemman auton tarvii meikäläistä tuossa ruuhkassa ohitella, niin pääsen ajaa sit niitten perässä. Mut hyvä, nyt ollaan Ruotsissa ja sitten seuraavaksi suunnataan kohti etelää. Kohti Norrtäljen kaupunkia. Ja mikä mukavinta, täällä ei sada. Tosin mä pidän noin sadevehkeet tuossa hollilla, jos kuitenkin sade yllättää, koska tuolla on kuitenkin aika harmaata pilveä, mutta iltaan kohden pitäisi poutaantua, mikä on tietysti mukava juttu.
Tuossa meni jotenkin niin paljon autoja tuossa päätiellä, että mä ajattelin, että mä voin keikin reitiltä sen verran tänne sivuun, kun täällä menee joku rinnakkaistie. Niin ehkä täältä saa ajaa ainakin jonkin matkaa sitten rauhallisemmin, vaikka vähän kiertää. Kato, villisikavaroitus ilmeisesti, oletan. Saa nähdä törmätäänkö villisikoihin. Veikkaan, että ei törmätä. Tää tie on muuten suora, pitkä ja tyhjä. Näettekö tonne kauas horisonttiin menee ja ilmeisesti siellä on joku pieni mäki. Tää on myös sen verran kapea tie, että tässä ilmeisesti 2 autoa oikein mahu kunnon rinnakkain. Mä luulen, että nuo M-merkit tarkoittaa jonkinnäköistä kohtaamista ja tuommoista niinku väistöpaikkaa, kun siinä on aina tommonen levennys. Tuli kuuma. Piti alkaa vähän keventää vaatetusta. Laidoin shortsit jalkaan ja heitin tuulitakin reppuun ja hanskat tai tonne laukkuun ja hanskat myös pois. Tosin nyt taas, kun hetkeksi aikaa pysähtyi vaihtelemaan, niin tuntuu taas pikkusen viileältä toi tuuli aina välillä, kun se yltyy vähän kovaksi. Mutta kun se tuuli on vasta tuuli, niin kyllä siinäkin sit lopulta lämmin tulee. No, nyt me tultiin takas tähän isomman tien varteen. Se vähän kiersi tuolta ja tavallaan niinku... No ei kyllä oikassu, mutta koukkas tuolta sivusta ja ajattelin, että jos siellä olisi ollut jotain nähtävää, mutta ei siellä kyllä ollut. Piikki suoraa tietä ja mettää molemmin puolin ja sit siinä oli välillä semmosia pistoja vasemmalla ilmeisesti jotain mökkikyliä tai vastaavia siinä. Sitten siellä jossain rannan puolella. Vitsit on kuumottava tie toi, kun menee tuossa vieressä, mikä tulee tuolta Grisslehamnista tähän seuraavaan kaupunkiin. Tässä onneksi on tämmönen joku ihan uusi pyörätie tuli tähän viereen, mutta aika pitkään saa ajaa tuolta ton isomman tien vartta ja ajattelin, että siinä ei olisi ihan hirveästi liikennettä, mutta kyllä siinä ainakin tänään oli. En tykkää. Tietty maantiekuskit on ehkä tottunut semmoiseen enemmän, mutta ei ole meikäläisen juttu. Eikä siinä mitään, kyllä autot siis antoi tosi hyvin tietä. Oikeastaan kaikki, et siinä ei niinku mitään, että autot otti kyllä hyvin huomioon sen, mutta en silti tykkää ajaa tommosen tien vartta kyllä. Matka jatkuu ja näköjään pyörätie loppuu. Joudutaan taas palaamaan siihen. Yes. Pyörätie. Yes, hyvä. Tuossa vielä tommoset ärsyttävät täristävät noi reunaviivat, niin niiden päällä on tosi inhottavaa ja niin se vielä tavallaan vähän syö pienarta. Seuraavana tulee Emstan kaupunki tai kylä. Emsta ja siitä pääsis isotietä jatkaa Norrtälje, mutta mä oon piirreillyt siitä asti reitin vähän tuolta sivumasta toivottavasti pienempiä teitä ja rauhallisempia teitä pitkin. No niin, nyt ollaan Elmstassa. Menee jokikaupungin läpi. Vai onkohan se merta kuitenkin, merivettä. No, joku kanaali anyways. Ja tajusin just, että munhan piti kääntyä. Mun on tarkoitus siis ajaa kanaalia vartta. Joo, kanaali, mutta en muistanutkaan sitä. Meneekö se täältä? Kyllä. Vartta pitäisi päästä luikertelemaan aika pitkälle. Katsotaanpas. No niin, tämähän näyttää hyvältä. No nyt näyttää mukavalta reitiltä kyllä. Aika jees. Hei. No johan muuttui reitti erilaiseksi, mutta täällä ei ainakaan mene autoja, se on varma. Tätä mä en kyllä yhtään edes muista kuinka pitkään tätä ajettiin, mutta kyllä tätä nyt jonkin aikaa mentiin. No, katsotaan mihin päädytään.
jos Ahvenanmaalla oli noita siruetanoja, niin täällä on siis ihan törkeästi, varsinkin nyt sateen jälkeen, niin toi pyörätiekin mitä äsken ajoin, niin se oli aivan täynnä niitä paksui molluskoja. Tässä kun elää tätä kanaalivartta, mikä just näköjään vähän kasvoi isommaksi, niin semmonen pro-tip tai vinkki, mikä on ainakin itsellä toiminut aika hyvin tässä pyöräreissussa nyt, etenkin nyt tällä kyseisellä reissulla on mulla on tämmönen niinku sekatavarabägi tässä niin etulaukun päällä kiinni remmeillä tohon. Se vähän vakauttaa etupakkausta tuossa kokonaisuudessa. Oho. Saakohan tälle ajaa? Tässä on tommosia välijuttuja. Onko se vaan? En tiedä. No, anyways. Niin tämmönen sekatavaralaukku. Eli mä ainakin tykkään, että mulla on noi kaikki muut laukut aika järjestyksessä. Ja ne on vähän semmoiset, että niitä on aina hankala niinku irrottaa nopeasti, jos menee käymään jossain. Vaikka nyt esimerkiksi meni noihin lautoille tai käymään kaupassa tai muuta, niin sit mulla on aina tämmönen sekatavaralaukku, eli siinä on semmoista tavaraa, mitä voi tää säkkiä tarvita ajaessa, eli esimerkiksi vaikka tuulitakki tai jotain niin kuin tärkeimmät vaihtovaatteet tai joku sadeasu tai poncho tai joku semmonen. Sitten siihen voi nopeasti napata evästä. Ja sitten tommoset tärkeät laitteet, mitä ei viitti jättää pyörään, kun sen parkkeeraa vaikka sinne lautan kannelle niin kuin puhelimen tai vaikka tässä tapauksessa mulla on passikin mukana, niin mä nappaan tonne mukaan tai elektroniikkaa. Toimii myös kauppakassina. Mut joo, se on aina semmonen, mihin mä vähän mietin, että mä saan sen siitä helposti mukaan otettua pyöräselästä ja sit pani hopilla vaan yli. Eli siis semmonen laukku, minkä saa helposti otettua mukaan ja nopeasti siihen laitettua ne tavarat, mitä just sillä hetkellä tarvii ottaa. Ja kauppakassi myös. Periaatteessa siis kuiva laukku, missä on sitten myös tämmöiset tavallaan niin kuin henkselit tai sangat, niin sen saa myös repuksi selkää. Sitten tosi kätsy ollut täällä reissulla. Tuonne laivallekin niin mä laitoin siihen tärkeimmät jutut ja jotain evästä ja muuta, ei muuta kuin reppu selkää ja eteenpäin. Se on mun tommonen sekatavarapäki ja tästä eteenpäin tulee aina olla pyöräreissuun mukana. Niin saa sit noin muut laukut aina pysyä paikallaan ja muuten järjestyksessä. Täytyy kyllä sanoa, että tää on kyllä ihan viimeisen päällä kiva polku. Menee tuossa mettän laidassa tai metsässä ja tämän kanaalin laidassa. Piristysluiske tämän päivän polkemisiin. Meneekin. Kuin mä osasinkin tänne itteni johdattaa. Hei. Älä kaadu jorpakkoon. En kaatunut jorpakkoon. Siis olipa hieno reitti. Se monta kilometriä pitkä tuli kanaalin varteen. Mä en ole ihan varma, että jatkuuko se tonne vielä, mutta ehdottomasti päivän piristys tähän mennessä. Tosi kiva. Mä katson vähän karttaa, että pääsikö tätä jokivartta vielä eteenpäin sinne minne ollaan menossa, mutta otetaan pieni kartan luku ja sitten eteenpäin. Joo, ei päässyt pidempään enää sitä vartta. Joku vähän polun näköinen siellä meni, mutta se oli niin umpeen kasvanut, että sinne ehkä kannata lähteä. Mutta sitten kun tulinkin tälle niinku piirtämäni reitille, niin tuossa oli tommosia niinku pyöränkuva ja Kustlinjen merkki. Ilmeisesti täältä menee joku rannikkopyöräilyreitti, niin jos ajelette täällä päin, niin kannattaa ehkä tsekata se ja mistä se kulkee. Mutta nyt me ainakin jatketaan tällä hetkellä Kustlinjenin myötäisesti. Ja näyttää siltä, että on vähän rauhallisempaa tienpätkää tarjolla, mikä on erittäin jees. Hei. Joo, siis munhan ei tosissaan pitänyt ajaa täältä. En mä täältä pitänyt sitä reittiä, se meni ihan tuolta toisiin teitä. Tää on nyt ihan improvisoitu reitti siitä kanaalin jälkeen.
sain vinkin siitä Kustlinjenistä, niin sitä nyt tultiin. Mä en tiedä, tuleeko tästä pidempi. Mä luulen, että jonkin verran tulee lisää kilsoja, mutta en osaa yhtä arvioida, että kuinka paljon. Mutta mikä voi taas aiheuttaa sen, että on siellä yöpaikalla hyvinkin myöhään. Niin kuin joka päivä on ollut. Tai no myöhään, joskus 9:30 aikaa. Jää nähtäväksi. No niin, nyt ollaan saavuttu Norrtäljeen. Yritetään löytää jostain toi keskusta ja joku safkapaikka. Pidetään tauko ja evästetään. Siinä olisi Ed's Burgers. Oiskohan se meidän mesta? Pursa kyllä maistuisi. Hi. Välkommen. Thank you. English? English? Yes, I speak a bit of Swedish, but not so much. I have an English menu. That's perfect. Do you have good burgers? Do you have good burgers? Yeah. Yes, the best. Okay, that's what I need right now. You would like for a long journey? Yeah, from Turku or from Åbo, Finland. I left on Friday morning, and I rode through the archipelago, so from Åland and then here. Oli tosi hyvät pursat tuossa Edinburgerissa ja höpöteltiin pitkät pätkät ton omistajankin kanssa kaiken näköisestä ja fillaroinnista ja muusta. Ja vuoden päivät on pitänyt mielinsä kanssa ravintolaa. Jos olette Norrtäljessä, niin kannattaa käydä kurkkaa. Hyvät sapuskat ja lämmin palvelu. Olisi ihan kiva jäädä tänne Norrtäljeen kyllä pidemmäksi aikaa vähän katsele kaupunkia. Tämä näyttää ihan mukavalta pikkukaupungilta, mutta jälleen kerran kello on sen verran, että lähdetään ajelemaan kohti Kapellskäriä. Hauskan näköisiä noi parvekkeet tuossa veden päällä. Tulee ehkä semmoset ihan snadit Turku-vipat tästä keskustasta, kun menee toi joki tosta läpi ja on jotenkin vähän... No rakennukset on kyllä erilaisia, mutta muuten vaikuttaa kyllä aika kivalta kaupungilta. Niin, tästä Kapellskäriin matkaa 16 kilometriä ja
Ja tosissaan ollaan seuraava yö tuo Kapellskärin camping-alueella, joka on käytännössä ihan siinä sataman vieressä. Niin aamulla ei tarvitse muuta kuin pistää kamat kassiin, tai siis pakata kamat ja mennä lähtöselvitykseen. Sitten lähdetään potskilla takas Naantaliin. Nyt kun tässä ajellaan kohti Kapellskäriä, niin vielä semmonen mieleen, että tämähän retki ei ole ollut varsinaisesti mikään nähtävyyksiin isosti tutustumisretki tai semmonen. Tässä on kyllä painettu niin kuin koko ajan liikuttu joko lautalla tai sitten pyörällä. Pyöräretkeilyä on monenlaista ja itse tykkään tämmöisestä, että missä oikeasti vietetään paljon aikaa pyörän päällä ja ajellaan, ihmetellään hienoja maisemia ja uusia teitä ja reittejä ja tavallaan edetään. Ja sitten nyt tällä retkellä niin yövytään ulkona ja tavallaan fiilistellään sitä. Siinä samalla sit, jos on jotain sellaista mielenkiintoista nähtävää, niin voi käydä kurkkaamassa, mutta jos jää hirveästi tässäkin reitillä näitä kaikkia nähtävyyksiä kattelisi, niin se eteneminen jäisi aika pieneksi. Ja sitten taas, jos tämän reitin haluaa ajaa sellainen, että kattelee noita nähtävyyksiä ja muita, niin tähän tarvitsisi monta päivää enemmän. Tää on ollut tämmönen ajoretki, ajomatka. Niin nyt näyttää siltä, että ruvetaan olemaan perillä campingialueella. Tossa siellä on joku pyöräretkeilijä teltan kanssa onkin. Teltta alkaa olla pystyssä, joten on aika tämän päivän telttamonologin. Mennään telttaan. Pam, ja nyt ollaan teltassa. Päivä 3 on saatu maaliin. Tulin tänne campingialueelle aika myöhään jälleen kerran. Ja tuo respa olikin kiinni jo 8:00, enkä mä muistanut soittaa tänne sitten etupeltoon. Tän mä olin kuitenkin jo niin kuin aikaisemmin varannut ja puukannut. Tänne tullessa, niin mä koitin tuossa pyöräillessä samalla sit soittaa johonkin numeroon, minkä mä äkkiä löysin nettisivulta, niin ei vastattu. No mä tulin tohon ja tuossa pyöri joku norjalainen pariskunta tuossa respas. Mä en oikein tiedä mitä ne touhus, mutta mä kyselin niiltä, että millainen meininki, että miten pääsee tonne vessoihin ja suihkuihin ja muihin. Ja sanoin, että on tämmönen avainkortti. Sitten siinä ovessa oli vielä numero. Mä koitin soittaa siihen, niin joku onneksi vastasi. Ja sanoi, että oli jättänyt mulle sit pussin tonne talon taakse harmaaseen postilaatikkoon, että käy kurkkaa. Ja no siellähän oli sitten avainkortti ja pääsi vielä sit suihkuttelee tonne noin. Oli aika bueno. Väsyttää sen verran paljon, että mä luulen, että tehdään huomenissa sitten vähän reissuyhteenvetoa ja huomenna aamullahan me lähdetäänkin itse sitten tuohon Finlandsin Botskiin ja kohti Naantaliin. Ei muuta kuin hei huomiseen. Hyvää yötä. No niin, huomenta täältä aamupuurokeitosta. Päivä 4 starttaa. Oli kyllä viime yö oli ehkä parhaiten nukuttu yö tähän mennessä. Varmaan tottumus jo vaikuttaa sekä kumuloitunut väsymys mahdollisesti. Yöllä satoi taas vettä, mutta aamu oli poutainen ja ei sitä tainnut kuitenkaan ihan niin paljon tulla kuin edellisyönä. Edellään tästä vielä aamupuurot ja aamukaffet nassuun ja sitten lähdetään liikkeelle kohti satamaa. Moro. Yes. Tai puhu suomea. Puhu suomea. Mene tonne ihan keulaan, me kävelen vaikka laitetaan se pyörä ihan sinne eteen. Niin. Ihan tonne eteen, noitten hevoskärryjen ohi. Juu.
Nyt ollaan jo paluumatkalla kohti Naantalia. Just saavuttiin itse asiassa Ahvenanmaalle Longneesiin. Kävin äsken tuossa vetämässä herkullisen buffet-lounaan. Teki muuten aikas hyvää. Yhteenvetona tosi hieno reissu. Ensimmäinen kerta itselle, kun tein tämmöisen yli 1 päivän pyöräreissun. Nyt tuli 3 yötä tuo reissun päällä kaikki teltassa. Sitten reissun edetessä päätin, että käydään noilla camping-alueilla ja se osoittautui kyllä aika kivaksi ratkaisuksi sinänsä. Nyt siellä oli tosi rauhallista, koska sesonki ei varsinaisesti ollut vielä päällä. Kun oltiin viikko ennen juhannusta reissussa, niin camping-alueella oli aika rauhallista ja oli kyllä aikamoisen kivaa, kun koko päivän oot tien päällä, niin käydä sitten illalla siinä suihkussa ja ekana iltana käytiin vielä itse asiassa saunassakin. Camping toimi siis erittäin hyvin. Kaikki camping-alueen pitäjät erittäin jees, ihan mielettömät maisemat, varsinkin kun tulee Brendön läpi, siinä hyppelee niitä saaria läpi ja kulkee sillä yli saaresta toiseen. Todella hienoa. Se meri-ilmapiiri ja kaikki nuo lossimatkat erittäin jees. Ja sitten kaikki nuo lossi- ja lauttamatkat tietyllä tapaa mukavasti tauotti sitä pyöräilyä, että sitten jakso aika hyvin kyllä edetä koko matka. Matkaa kertyi semmonen 280 kilsaa 3 päivän aikana ja nousumetrejä aika tarkkaan 2000. Eli 2 kilsaa nousua. Ehdottomasti suurin osa matkasta oli asfalttitietä. Tosi helppoa poljettavaa, tosi meikäläisellä oli suurin osa matkasta myös vastatuulta. Ajoaikaa ei tullut kuitenkaan kuin joku 15-16 tuntia noina päivinä. Eli aika paljon meni aikaa kuitenkin noin lautoilla ja losseilla ja muilla. Et sinänsä niin kuin satula-aikaa tavallaan niin kuin aika vähän, vaikka edettiin aika pitkä matka Turun tuomiokirkolta Kapellskärrin satamaan. Ja meikäläisen retki päättyy Naantalin satamaan, tai siis pyöräillen. Rakas vaimoni nappaa meikäläisen kyytiin siitä, jotta on pikkusen aikaisemmin sitten kotos alla, että tosta olisi vielä aikamoinen matka pyöräillä, jos lähtisin 8 maissa sotkemaan kotipuoleen, niin näin pääsen pikkusen rivakammin sitten kotiin, niin iso kiitos siitä. Kaiken kaikkiaan ihan huikea matka, ihan mieletön, lämmin suositus. Ja muuten se glossi toimi ihan hyvin koko matkan yhdelläkin ruuvilla, mutta täytyy silti hakea siihen se toinen ruuvi. Kiitos kun olit matkalla mukana. Nähdään taas seuraavissa seikkailuissa. Se on näkemiin.